Samuel Otsi, tiedätkö miten saat Samuelsi lähtemään mukaan Exploon? Jos et tiedä, niin katsot oikeaa videota. Pysy mukana. Moi. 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 Hei. Lokakuussa olisi sellainen Samoa ja Explo. Onhan kaikki lähdössä sinne. Niin, missä se oli ja millä se oli? Niin, lokakuussa. Siis hä? Niin. Niin, lokakuussa on sellainen sama ja Explo. Mitä lisää? No, kattokaa netistä. Daa. Iltaa! Mitä juttu herras, moi olotsi? Istukaa! Lokakuussa on tarjolla tällaista Samoa ja Exploa. Kaikkihan olet lähdössä sinne. Joo. Joo. Kalenterit esiin, merkitään sinne lokakuun viikonloppu. Lähdetään tai itketään ja lähdetään, minulle on aivan sama. Ja siellä pidetään sitten hauskaa. Selvä. Selvä. Hyvä. Okei. Joo, eli näin ei saa toimia. Sitten tää toinen huono toimintatapa, pakolla painostaminen. Toimis sen sijaan näin, elikkä kerro Explosta luontevasti ja innostavasti. Tadaa! Moro! Moi! Wow. Kattokaapa mitä on tarjolla! Joka tänne voi ilmoittautua? Mä otan vielä hetki, syyskuun ekasta päivästä lähtien. Riimäillä tuollaista Samoa Explosta. Mitä kaikkea siellä on? Aivan kaikkea. Wow. Mitä? Bileet! Ja bileet. Mm. Mut ei huolta, hei. Mulle on ihan oma ohjelma. Mua ette tuu viikonloppuna siellä kauheasti näkemään. Mä nautin. Mä kuulin ton. Mulle on oma ohjelma. Mä nautin siellä. Ja teille on kaikki, mitä tossa julisteessa luotaan. Wow. Yes. Hyvä. Loistavaa. Mä tuun ensi viikon läppärin, niin ilmoittelusta vaikka yhdessä. Joo. Joo. Hyvä. Have a nice day!